No niin, eli moi Juho. Ja voisit tosiaan nyt aluksi kertoa lyhyesti tästä sun yrityksestä meille. Joo, eli mä oon Karhusen Juho, 16-vuotias ylistarolainen ja pari vuotta sitten keväällä perustin J-Club-nimisen 4H-yrityksen ja pääasiassa J-Club tekee niin kuin tuota polttopuukauppaa. Sitten mettähoitotöitä, jonkun verran on Raivaussahan kanssa tehnyt taimikohoitotöitä ja sellaisia. Joo. Entä miten ja missä sä markkinoit sun yritystä tai miten sä houkuttelet uusia asiakkaita? No mä oon markkinoinut mainoksia, on ollut paikallisissa sanomalehdissä pääasiassa talvella. Sitten kun mä aloitin, niin mä tein omat nettisivut itse. Ja sitten kyllä mä niin kuin ajattelen, että kun hyviä puita myy, niin siitä voi joku kuulla ja sana kiertää, että tavallaan ne puut myy sitten niin kuin itse itseänsäkin, kun hyviä koittaa myydä. Kyllä. No entä miksi yrittäjyys kiinnostaa ja miksi sä päätit lähteä yrittäjäksi? No siinä 15-vuotiaana rakkarikortti-ikäisenä tuli ajatus, että olisi kiva jotakin töitä itselle kehittää ja siitä vähän rahaa taskuun saada. Ja sitten tuli ajatus, että jos koittaisi niitä polttopuita myydä, kun meillä itsellä tässä on maatila ja mettää ja joka vuosi on tehty polttopuita lämmitykseen itselle, niin jos koittaisi sitten tehdä yhtenä vuotena vähän enemmän ja myydä niitä, tulisiko siitä mitään? No entä millaisiin haasteisiin sä oot törmännyt ja mistä sä oot sitten niihin haasteisiin saanut apua? No kyllähän se oli, kun aluksi oli tietysti kova luotto siihen, että puita menee kaupaksi ja keväällä oli tehnyt puita varastoon ja sitten tuli kesä ja syksy ja kukaan ei soitellut ja kovaa oli mainostanut ja kukaan ei tuntunut tarvittavan puita, että tuloko tästä nyt mitään, mutta kyllä sitten kun luotti siihen hommaan ja markkinoi ja koitti vaan, niin kyllä se sitten talven aikana siitä lähti homma pyörimään pikkuhiljaa. Kyllä. Entä minkä sä näet tärkeäksi yrittäjyydessä ja mikä yrittäjänä olemisessa on parasta? No kyllä mä näen tärkeänä sellaisen niin kuin hyvän asenteen ja positiivisen asenteen ja sen, että on niin kuin just niin kuin polttopuitakin myy niin, että ne olisi laadukkaita ja hyviä ja hyvä asiakaspalvelu ja sellainen mukava muuten, niin se sitten niin kuin kantaa ja joo, kyllä. Ja entä millaisia haaveita ja tulevaisuuden suunnitelmia sulla on koskien tätä sun yritystoimintaa? No kyllä mä tarkoitus olisi koittaa pikkuhiljaa laajentaa ja toivoisin, että saisin tulevaisuudessakin tehdä samanlaisia hommia. Ja tällä hetkellä nyt on elämä aika kiireistä, kun on koulu ja kaikkia harrastuksia ja yritystä ja maatilan töitä ja muita, niin sitten kun koulut saa käytyä ja näin, niin että saisi yrittäjänä jatkaa tulevaisuudessakin ja sillä työllistää itsensä aikuisenakin. No niin. Ja ihan näin viimeiseksi, niin mitä sä sanoisit niille, jotka vielä pohtii sitä oman yrityksen perustamista? Kyllä mä sanon, että rohkeasti vaan koittamaan ja eihän siinä mitään menetä. Että jos joku kiinnostaa yrittäminen ja on joku hyvä idea, niin esimerkiksi 4H-yritys on oikein helppo perustaa ja koittaa, että minkälaista se voisi olla se yrittäminen. Selvä. Kiitos tästä sulle, Juha. Kiitos.